Minä olen radiojuotaja ja tervetuloa kuuntelemaan Radio DX:n tuunattua taajuutta. Tänään meillä on vieraanamme henkilö, jolle laki ja järjestys ovat tärkeitä asioita. Tervetuloa, vartijapoliisi. Terve. Minä olen vartijapoliisi. Kiitos kun pääsin tulemaan. Mukava kun pääsit tulemaan. Kerrohan hieman itsestäsi, kuka olet ja mistä olet kotoisin. Joku muka viisas on joskus todennut, etten ole mistään kotoisin, mutta totta kai minun pakko jostain on olla kotoisin, enhän minä muuten olisi olemassa. Ainakin äitini kohdusta minä olen tullut. Aivan. Kuulijoita varmasti kiinnostaa tietää, mitä oikein teet työksesi. Minä sekä vartioin että olen vanapi poliisi, eli kuten olen jo muutamaan kertaan sanonut, olen vartijapoliisi. Olen siis molempia. Kai niin kuin 50-60, eli ei oikein voi kumpaankaan suuntaan kallistaa tuota haarukkaa. Aivan. Mutta onko sinulla siis molempien alojen koulutus? Siis totta kai minulla on molempien alojen koulutus. Tai oikeastaan minullahan on todella korkea koulutus. Olen käynyt muun muassa peruskoulun ja lisäksi autokoulun senkin kaksivaiheisena. Ensin pääsin ensimmäisellä yrittämällä läpi luonnollisesti. Olen myöskin amatöörikuvaaja. En siis sellainen kuvaaja niin kuin matemaattisesti ajatellaan. Ja sitten kun tarkemmin miettii, niin oikeastaan tuo koulutushan on alkanut varmaan jo ihan siellä lasten tarhassa, kun isot pahat pojat, ne varasti sieltä jääkaapista makupaloja ja lohivoileipiä. Ja minä tietysti lainkuuliaisena, leikkikoululaisena tai päiväkotilaisena, niin minä menin kertomaan siitä tarhatätille. He antoivat minulle palkkioksi tikkukaramelli. Olet siis ollut jo pitkään meiningissä mukana. Kuulijoilla varmasti kiinnostaa, että millainen on vartijapoliisin normaali päivä. No normaali päivä on niin sanottu normipäivä. Yleensä tarkkailen ympäristöäni aina kun olen hereillä ja lisäksi käyn työparini kanssa partioimassa silloin tällöin lähinnä Oulun alueella, mutta partiopiiriin kuuluu myös oikeastaan koko Suomi ja osittain ulkomaitakin, lähinnä Eurooppaa. Eli varsin suuri alue on kyseessä. Kerrot liikkuvasi työparin kanssa, minkälainen työnjako teillä on? No yleensä olemme siis liikkeellä partioautolla, jonka yksikkötunnus on 666 tai tuttavallisemmin 666. Toisaalta meillä on käytössämme useita partioautoja, mutta kaikissa on siis tuo sama yksikkötunnus. Meillä on työjako sillä tavalla, että yleensä hieman vuorottelemme. Monesti työparini ajaa partioautolla ja minä istun Hanslankarin puolella kuvaamassa ja arvioimassa rikosten laatua. Välissä taas tilanne kääntyy hieman toisin päin, mutta pääsääntöisesti siis näin. Eli vartijapoliisi ei siis toimi yksin. Te siis kuvaatte rötöksiä ja laitatte ne kaikkien nähtäville. Kerrotko hieman, mihin tällä pyritään? Tällä minun mielestä pyritään yksinkertaisesti näyttämään kansalaisille, mitä ympärillä tapahtuu, ja pääperiaatteena tai tavoitteena on parantaa ympäristön turvallisuutta, ja lisäksi kuvaamamme videot toimivat todistusmateriaalina tarvittaessa poliisille tai oikeusjärjestelmälle. Kyllä. Mutta mikä on vartijapoliisin rooli tässä koneistossa? Onko sinulla esimerkiksi sakotusoikeutta? No siis, totta kai minulla on täysi oikeus saada sakkoja niin kuin kaikilla muillakin, mutta tähän mennessä en ole vielä yhtään sakkoa saanut. Joo. Mennään sitten hieman erilaisen asian pariin. Miten ystävät ja kaverit ja sukulaiset ovat tähän asiaan suhtautuneet? No, onhan ne sanoneet toki, ettei se ihan järkevää ole, ja usein niillä luumu tummuukin, tai suorastaan mustuu, mutta vielä en ole kuitenkaan kasvojani menettänyt. Aivan. No, tähän lopuksi kerrohan hieman tulevaisuuden suunnitelmistasi. No, jatkossa pyrin ihan samoihin perustavoitteisiin kuin tähänkin asti, eli ympäristön turvallisuus pitää saada paremmaksi, ja lisäksi tulen varmasti entistä enemmän
partioimaan työkaverini kanssa ja laajennamme partiointipiiriä ja laitamme mahdollisimman paljon materiaalia kaikkien katsottavaksi. Ja kuvauskalustomme, partiointikalustomme ja kaikki muu laitteisto paranee ja kehittyy ja urahan on siis nyt vasta aluillaan. No niin, tämähän kuulostaa varsin hyvältä. Ohjelma-aikamme alkaa pikkuhiljaa loppumaan, mutta tähän lopuksi haluaisin vielä pari asiaa kysyä sinulta, vartijapoliisi. Mikä on sinun mottosi? No, kai se minun motto on joku, ehkä, että muista aina liikenteessä. Monta vartiopoliisia on eessä, ei kun takana. Ja nämä on tosi tarinoita Suomesta ja maailmasta. Kiitos vartijapoliisi. Haluatko vielä kertoa, kuinka sinun saa yhteyden? Eipä kestä. Joo, totta kai. Eli minuun voi ottaa yhteyttä ympäri vuorokauden tuon YouTuben kautta. Tai sitten minulle voi lähettää sähköpostia, jos on esimerkiksi juttuvinkkejä, palautetta tai mitä tahansa koskee vartijapoliisin työtä tai mitä tahansa maailmaa koskevia asioita, niin osoite on, siis sähköpostiosoite vartijapoliisi_hotmail.com. Aivan. Tähän on hyvä lopettaa lähetyksemme. Seuraavaksi vielä kuitenkin soitamme vartijapoliisin toivekappaleen, joka on Sisempi ympyrä, pahat pojat. Kiitos. You're gonna do